tämäkö se on? Ah, Suomen kesä! Ai, la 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 la. Niinpä niin. On se rakkaus monenlainen, kun näin paljon erilaisia kortteja on meille elämässä annettu. Minä olen hyvin tarkka omista korteistani, mutta rakkaus ei ole. Kun on mahdollisuus saarnata rakkaudesta, niin minä teen sen täydestä sydämestäni. Meille on annettu niin paljon, mitä me voimme jakaa. Minä haluan jakaa rakkautta sinulle. With a glorious feeling, I'm happy again. La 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 la.